hetkeksi hiljennytään henkilöhaastattelun pariin. Hei, ennen kuin me jatketaan, mä esittelen tässä nopeasti vielä, täällä on Terhi Daygroundista, meidän suunnittelijamme, kuka on vastuussa siis tästä tilasta. Annetaan Terhille vielä aplodit. Jos hyvää suunnittelutoimistoa kaipaatte, niin siinä teille sellainen, sit saa hyvää jälkeä, mikä sopii tiettyyn tilaan. No niin, hei, me aloitettiin tänä aamuna meidän Sillan rakentaja Tube-kanava haastattelemalla Vuokko Hovattaa, ja meillä on suuri ilo saada meidän piispamme toiseksi haastateltavaksi. Tämä tulee parin viikon päästä siis julkisuuteen, eli älkää vielä tänä illalla menkö sinne. Ihan vielä silloin ei ole. Se on itse asiassa live, mutta... Aha, no niin, tämä on live ja kaikkea. Hyvä. Mennään livellä sitten eteenpäin. Ensimmäinen kysymys on se, että sopiiko piispalle, että sinuttelemme tässä vaiheessa? Se sopii erityisen hyvin. Kiitos paljon. Jatkamme siis sinuttelulla, mihin meillä on nyt piispalleen lupa. No niin, me ollaan Teemus mukaan säihdytty tekemään töitä muutama vuosi tuossa Kallion maisemissa, ja jos katsotaan, laitetaan Teemu Laajasalon hakusanaksi tuonne Googlen ihmeelliseen maailmaan, niin sieltä käy ilmi, että sä oot erittäin pitkä linjan pappi. Ja oot myös nyt sekä papin että piispan roolissa vieraillut lukemattomissa kirkollisissa tiloissa. Ootko koskaan laskenut, kuinka monta niitä on? Toi on ihan mielettömän hyvä kysymys, koska mä huomaan olevani siis yhä enemmän ja enemmän siis tämmönen kirkkotila-fani. Et siis jotenkin mä tykkään aivan mielettömästi erilaisista kirkollisista tiloista. Me järjestettiin nyt viime kesällä tämmönen kilpailu, että käy tutustumassa kaikkiin hiippakunnan tiloihin. Ja yksi pariskunta ihan oikeasti kävi siis ja kiersi erilaiset kirkot, kappelit, seurakuntakodit ja otti kuvan. Ja mä tunsin kyllä semmoista niinku suurta pienuutta, kun katsoin sitä kuvakirjaa. Aika iso osa niistä oli siis kuitenkin sellaisia, missä ei ollut käynyt. Mä toivoisin, että mä voisin vastata, että satoja, mutta mä en uskalla. Täällä on nyt yllättävän monta kuitenkin sellaista, ainakin seurakuntakotiin, missä ei ole käynyt. Miten näihin, missä sä olet käynyt, ne loput tulee sitten varmasti vuosien varrella, miten sä näkisit tämän tilan suhteessa niihin? No kyllähän tämä on aivan ainutlaatuinen tila. Siis, jos tavallaan niin kun, siis varmasti on satoja tiloja, missä on käynyt, niin niiden satojen tilojen joukossa ei ole niin kuin mitään tietenkään tällaista. Meillä on muutama meidän hiippakunnassa, naapurihiippakunnassa, mitkä on jotenkin esimerkiksi ostoskeskuksen tai jonkun tilan yhteydessä, mutta mun mielestä tämä on ainutlaatuinen myös suhteessa niihin. Mä tuossa äsken tilan käyttöönotto rukouksen yhteydessä niin sanoin, että tämä yhtäältä tuo tämmöisen turvapaikan tunnelman, toisaalta tässä on aidosti Sillan henki, eli olemme jossain keskellä. Mutta kyllä tämä matala kynnys kuitenkin mua niinku aivan erityisesti viehättää. Ja se, että osa matalaa kynnystä on myös se, että sulla on vähän niinku näyteikkunassa joka suunnasta. Ja se on mun hirveän hieno juttu. Se on hienoa, mutta sehän ei ole meille seurakunnan työntekijöille aina helppoa, että me ei päästä piiloon. Mä haluan mun puolesta kanssa toivottaa sut lämpimästi tervetulleeksi Sillalle ja Sillan rakentajiin. Ja mä hyppäänkin sit heti semmosiin henkilökohtaisempiin asioihin. Elikkä äsken siltatilan siunasi piispa Teemu. Mut miten piispa Teemu ja henkilökohtainen Teemu eroo toisistaan? Ja kumpi meillä on tänään täällä? No, onpas teillä hienoja kysymyksiä. Se on jännä juttu, koska mä mietin tosi paljon silloin 22 vuotta sitten, kun mut vihittiin papiksi. Silloinhan se oli just se olennainen kysymys, että jos on papin paita päällä, niin tuntuu jotenkin vähän erilaiselta, kun ei ole papin paitaa päällä. Ja nyt silloin 12. päivä marraskuuta 2017, kun mut vihittiin piispaksi, niin kyllä mulla hetken aikaa, mä niin kuin tunnistin, että oli jotenkin niin kuin samanlainen tunne. Että hetkonen, nyt mä laitan tämän päälle ja sitten kun mä oon jotenkin muissa vaatteissa. Mutta sitten siinä on kyllä käynyt aika nopeasti, huomattavan paljon nopeammin kuin sen pappisvaiheen kanssa, semmoinen niin kuin liukuma. Että ei tässä niin kuin kyllä kannata hirveästi yrittää olla yhtäältä pyhempi kuin on, mutta toisaalta kaikissa tilanteissa, niin kyllä sitä joka tapauksessa tulee niin kuin varmaan piispana arvioiduksi. Että vaikka laittaisi jotkut ihan muut vaatteet päälle, niin joka tapauksessa. Mutta toi on hyvä kysymys. Mä sanoisin, että silloin pappivaiheessa
juuri sen vihkimyksen aikana se kesti aika kauan tavallaan se, sen miettiminen. En mä tiedä. No. Säkin itse äsken puhuit tuossa puheessa, että täällä Redissä ollaan rakentamassa siltoja ihmisten ja asioiden välille. Ja teille, että laivaterminologiat on vieraita, niin siis Redillähän laivat on aina silloin, kun he ei ole ihan satamassa, mutta ei avomerelläkään. He odottaa lastausta tai purkua. Ja sä oot myös pappina ja piispana rakentanut siltoja hyvin monenlaisten ihmisten välille, asioiden välille, keskustellut. Kenen kanssa sä oot viimeksi rakentanut jonkun sillan, mikä on ollut kestävä? Mielettömän vaikea kysymys. Mä voin miettiä samalla, mutta jos mä ikään kuin vähän koukkaan, niin eilen mä tapasin entisen apulaiskaupunginjohtajan nykyisen työelämäprofessori Pekka Saurin, joka tavallaan toi mun mielestä hirveän hienon näkökulman pysyvien siltojen rakentamiseen. Hänellä oli tämmöinen ajatus, että paitsi että meidän pitäisi olla kiinnostuneita toistemme kasvoista, että me ei ajatella toisiamme kasvottomasti, mutta että kun me kohdataan ihmisiä, niin meidän pitäisi ajatella toisen historiaa. Että ei ole niin sattumaa, että sinä tai minä olemme tällaisia, vaan me ollaan niin tietynlaisten historioiden niin seurauksia, valintojen ja näin. Ja tälleen kun ajattelee, niin tulee hirveän paljon semmoinen, mitä mä sanoisin, niin myötätuntoisempi niin katse toiseen. Ja kyllä siis sellaisia niin kuin pysyviä, mun mielestä hienoja siltoja on varmaan, niin kuin, jos nyt ajatellaan Kallion seurakunnan ajalta, syntynyt aika moniin semmoisiin niin alueen yksittäisiin toimijoihin tai joihinkin tämmöisiin, niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, kaupunkikulttuurihenkilöihin, jotka ovat ikään kuin rakentamassa tämmöistä niin kuin paikallisyhteisöllisyyttä, niin huomaa, että jotain semmoista, vaikka lähdetään aika erilaisista taustoista, niin se yhdessä toimiminen, mitä sä teet nyt ja mitä täällä tehdään, niin kyllä se on jäänyt sitten pysyväksi. Onko sun elämässä sitten joku semmoinen merkittävä sillan rakentaja, kuka on vaikuttanut suhun? Tai olisiko sulla joku henkilö, kenen kanssa haluaisit tulevaisuudessa rakentaa siltoja? Voi olla myös fiktiivinen henkilö. Ei tarvitse olla oikea henkilö. Kun te aloititte kysymällä, että onko niinku ainutlaatuinen tila, niin on aika ainutlaatuisia kysymyksiä. Jotenkin näin niinku ammattijutustelijana on niinku varautunut, niinku, että kyllähän tästä nyt jutustellaan aika vaikea. Siis fiktiivinen henkilö. No siis, voi olla myös superhenkilö. Voi olla kaikkea mahdollista. No kyllä siis, kyllähän kuitenkin kai on niin, että meidän pappien ja kristittyjen niin kuin lähtökohtainen tehtävä olisi imitoida, siis matkia Jeesusta. Ja jotenkin se ajatus, niin kuin, että millä tavalla niin kuin Kristus näyttää meille mallia erilaisten ihmisten kanssa niin kuin toimimisesta, niin mä ajattelin, että se on niin kuin se, siis kuinka osaisi olla eri tavalla ajattelevien, kuinka osaisi olla niin kuin erilaisissa vähemmistöissä olevien, kuinka osaisi olla vallanpitäjien kanssa, kuinka osaisi olla niiden kanssa, jotka on niin kuin mahdollisimman ikään kuin erilaisessa ympäristössä kuin itse. Et mä en nyt uskalla, enkä heti edes niin kuin osaa sanoa nimiä, mutta että tämmöinen niin kuin Kristuksen sillan rakentamisperiaatteen tai myötätuntomestarin henki, niin jos sitä vähän osaisi noin niin kuin kopioida, niin sittenhän olisi jo aika pitkällä. Hyvä vastaus. Moni meistä tietää, että sä oot siis helsinkiläinen Itä-Helsingin kasvattaja, oot elänyt koko elämäsi meren äärellä. Ja sä oot varmasti viettänyt aikaa aalloilla ja laitureissa ja Redillä. Ja kerro joku, miten sä näet kirkon roolin tänä päivänä, miten me voitaisiin olla sillä Redillä ihmisillä? Toi on muuten makea toi siis ajatus siinä niin kuin Redillä olemisesta. Me oltiin tutustumassa Helsingin hiippakunnan porukoiden kanssa Vuosaaren satamaan. Ja sehän on aika ihmeellinen katsoa sieltä ylhäältä, siis Vuosaaren satamaan, miten siis laivat tulee ja menee ja miten sitten kaikki se maaliikenne niin kun tapahtuu jotenkin ja kukaan ei törmää mihinkään ja näin. Mutta kyllä varmaan niin kun kirkon ykköstehtävä olisi ikään kuin uskaltaa katsoa tarpeeksi pitkälle. Siis uskaltaa katsoa sillä tavalla tarpeeksi pitkälle, että kaiken niin kun toiminnan ytimenä on aina taivas. Että siis meidän täytyy uskaltaa katsoa sinne.
Mutta sitten toisaalta uskaltaa katsoa sillä tavalla pitkälle, että me ei tavallaan niin kuin kompastuttaisi niihin haasteisiin, mitä tämän hetken niin kuin ajassa tai kirkossa tai ihmissuhteissa on. Vaan ikään kuin ajateltaisiin, että mitkä on niitä seuraavia niin kuin askelia, mitä meidän pitää tehdä, jotta me osattaisiin tätä ilosanomaa oikein kertoa. Ja se on aika vaikea laji. Mutta jotenkin siis se ajatus, että välillä varmaan niin kuin semmoinen sinne ylös nouseminen ja sieltä niin kuin pitkälle katsominen, niin se olisi varmaan ykköstehtävä. Sä tuossa menitkin jo vähän noihin kirkon haasteisiin, mutta semmoista kysyisin, että hengellisyys on tällä hetkellä nousussa, mutta silti kirkon jäsenmäärät laskee. Niin missä sun mielestä on menty vikaan siinä, että miksi esimerkiksi pääkaupunkiseudulla niin prosentti kirkkoon kuulumisessa on enää alle 70%? Jos vaan tähän osaisi sanoa suoran vastauksen, niin sit mä voisin niin kuin ryhdistäytyä aika paljon niin kuin ylevämmäksi. Vaan kyllä se niin on, että mitä enemmän tuota asiaa miettii, niin huomaa, että niin kuin menee kyyryyn. Ja silloin olennainen ajatus on tietenkin se, että meidän täytyy viime kädessä luottaa, että me emme ole tekemässä tätä työtä itseksemme tai itseämme varten. Vaan viime kädessä tämä ei ole meidän kirkko, vaan Kristuksen kirkko, ja siitä ikään kuin rohkaistua. No sitten samalla Raamatussa on aika monta kohtaa, missä puhutaan siitä, että miten pitää talentteja hoitaa. Siis se, jolle on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan. Tai se, jolle on paljon, tai joka on paljosta tuota vastaamaan, niin siltä myös niin kuin odotetaan paljon. Ja kyllä mä sitten ajattelen, että siksi tämmöisen kysymyksen yhä uudestaan ja uudestaan kysyminen on meidän tehtävä. Ja varmaan se ykkös niin kun näkökulma on se, että mikä voisi olla niin kun merkitys ja tarve. Että on ollut aika, jolloin merkitys ja tarve on ollut ilmeinen. Ja nyt meidän täytyy vähän auttaa siinä. Mutta sitten mä kyllä rohkaistuisin ja sanoisin, että eikö tässä ajassa ole aika paljon kuitenkin toivoa siitä ja halukkuutta siihen ja tarvetta siihen, että saisi aloittaa alusta, saisi uuden alun. Tai eikö tässä ajassa ole aika paljon tarvetta siihen, että voisi tulla rakastetuksi sellaisena, mitä on, eikä sellaisena, mitä voisi olla. Tai kun mä tulin tänne nyt Hietsun hautausmaalta siunaustilaisuudesta, niin kyllä arkun äärellä yhä edelleen mä luulen, että on tarve ajatella, että voi kun kaikki ei olisi tässä. Ja nyt jos mä ajatellaan, että on tarve uuteen alkuun, tarve rakastettuna olemiseen sellaisena kuin on siis armon kokemukseen ja kuitenkin kaipuu taivaaseen, niin nehän on meidän ytimessä. Ja nyt se kysymys, että miten kanava ja korvat aukeaa, eikä niin, että ne menee kiinni meidän puheesta. Ja mä nyt sanon vaan, että mun mielestä tämä esimerkiksi, niin me ollaan jo aika pitkällä. Hyvä, te. Mennään rohkeasti sun piispan taipaleen alkuvaiheisiin. Sä lanseerasit tämän vuoden hippakunnan teemaksi hienosti myötätunnon, mitä tarvitaan yhä enenevässä määrin. Ja Pekka Sauri sai eilen ensimmäisenä tämän palkinnon. Jos me katsotaan sun ensimmäistä vuotta, niin siihen mahtui paljon hetkiä. Jos me ollaan ihan rehellisiä, niin siitä oli myötätunto kaukana. Ja kirkko ei kohdellut piispaansa niin kuin olisi ehkä suonut monessa tilanteessa. Mitä sä ajattelet, ollaanko myötätunnon kirkko vai puhutaanko me yhtä ja tehdään toista? No omien juttujen suhteen on aina jäävi. Ja sen takia tietenkin niin kun on omia kokemuksia, mutta niiden suhteen tavallaan jäävi. Ja sen takia niin kun varmaan fiksumpaa yrittää ajatella niin kun yleisellä tasolla. Ja kyllä mä niin kun yleisellä tasolla tietenkin ajattelen, että se on niin kun jatkuva tehtävä. Että on hirveän paljon helpompi niin kun puhua armosta kuin olla armollinen. Tai puhua myötätuntosta kuin olla myötätuntoinen. Tai puhua myös oikeudenmukaisuudesta tai oikeamielisyydestä, kun olla oikeudenmukainen tai oikeamielinen. Ja siksi ehkä tämä myötätunto niin kuin sana, joka on tavallaan hirveän simppeli sanana ja kaikkien ymmärrettävissä, mutta se on mullistava mun mielestä siksi, että siihen sisältyy kuitenkin tämmöinen niin kuin tehtävä. Että ei pelkästään lätistä, vaan yritetään ikään kuin aidosti myös niin kuin toimia sen eteen. Ja ehkä myös niin, että siinä ei ole tämmöistä pelkkää niin kuin lakihenkistä näkökulmaa, että tule paremmaksi ja kasva nyt ihmisenä. Vaan se onkin kaksisuuntainen katu. Että hetkonen, kun sä oot kiltti toiselle, niin sitten siitä myös niin kuin antaessaan saa.
Eli siitä seuraa jotain merkitystä, siitä seuraa jotain voimaantumista. Ja mun mielestä sen takia se on aika niin kuin, mä sanoisin, ihmiselle sopiva. Koska jos me vaan annetaan ohjeita hyvään elämään ja sanotaan, että näin tulisi elää, niin siinä menee niin kuin pieneksi. Mutta myötätunnosta voisikin vähän noin niin kuin voimaantua. Jotenkin samaa teemaa, mitä Vuokko puhui tuossa aamulla. Taas kilinnetään vähän tunnelmaa ja sitten kilinnetään lopuksi vähän lisää, niin kun päästään meidän semmoiseen lopputehtävän pariin. Mutta mä kysyisin sinulta vielä semmoista, tämä menee nyt taas ne henkilökohtaiselle puolelle. Että... Kiva. Nyt saattaa kuulua. Eli mitkä on semmoisia tai kuka henkilö on vaikuttanut sun elämässä eniten semmoiseen, että sä olet tällä hetkellä piispa Teemu ja Teemu? Supervaikea kysymys ja myös niin kuin epäreilu vastattava siksi, että jos niin kuin luettelee ihmisiä, niin tekee tavallaan niin kuin poissulkemisia. Ja tässä salissa on monta ihmistä, jotka ovat vaikuttaneet siihen, että mä oon pappi tai piispa tai päätynyt Kallion kirkkoherraksi joskus tänään, monia ihmisiä. Mä oon joskus aikaisemmin sanonut näin, että niin kuin perheen, siis kodin perheen ja tämän oman perheen lisäksi, niin kyllä mulla on kaksi semmoista voimahahmoa. Toinen on ollut Kaija-täti, joka piti pyhäkoulua Vartiokylän seurakunnassa. Kaija-tätin pyhäkoulu, joka osallistui siis 2-vuotiaasta aika pitkään. Mä olin varmaan 9 tai 10, kun sitten sieltä lähdin pois ja se oli kyllä tosi voimakas. Mä en ole varma, että miten se on niin kuin teologisesti vaikuttanut, mutta jotenkin se ajatus siitä, että tämä tämmöinen niin kuin seurakuntayhteys rakentuu, se oli tosi voimakas. Mulla ei mitään rippikoulua esimerkiksi tai semmoista, siis on hyvä rippikoulu, se oli KRS, Kansan Raamattuseuran rippikoulu, mutta mulla ei ollut seurakunta nuori vaihetta. Eli sen takia se Kaija-tädin pyhäkoulu, niin siinä oli aika kovasti. Toinen henkilö on sitten varmaankin yläasteen ja lukion uskonnon opettaja Risto Hemminki, joka opetti Itäkeskuksen koulussa yläasteella ja lukiossa uskontoa. Oli hyvin tämmöinen, miten mä sanoisin, ristiriitainen hahmo, mutta semmoiselle niin kuin vähän häirikköyteen taipuvalle niin kuin nuorelle miehelle, niin uppos kuin veitsi voihin. Että se oli siis aivan niin kuin tilaustaideteos. Mä luulen, että sen takia mä niin kuin päädyin kuitenkin teologiaa opiskelemaan. Nyt me tiedetään, että sä oot ollut nuorena miehenä häirikkyyteen taipuva. Pienipitoisuus. Kaija-tätiä ja Risto Hemmingiä. Mutta kerro meille jotain vielä semmoista, mitä kukaan ei tiedä susta. Ja nyt sä haluat, että kaikki täällä kuulee ja se levii somen kautta joka puolelle. Ja huomisessa uutisissa. Tämä on kiva, tämä ohjelma tehdään yhteistyössä Seiskan kanssa. Kiitos. Kiitos paljon. Sponsoreita näin tuolla. Joo, se on hyvä. Kyllä varmaan joku ehkä tietää. Mutta jos nyt haetaan niinku semmoinen aika niinku ihmeellinen juttu, joka nyt on vähän semmoinen omituinen, niin mähän olen siis aivan hulluna siis valtamerillä ja niinku erityisesti Antarktiksen ympärillä sijaitseviin pieniin saariin. Ja tunnen ne erittäin tarkasti. Et jos te kysytte esimerkiksi niinku, South Georgia Islandsien tai Sandwich Islands, jotain tietoa, niin mä pystyn siihen aika hyvin vastaamaan. Tai sitten niin kuin toisella puolella siellä Uuden-Seelannin alla. Tämä niin johtuu siitä, että mä oon pienestä pitäen tykännyt ihan hirveästi katsoa maailman karttaa. Ja sitten sieltä on usein niin kuin näkynyt ne pienet saaret, ja sitten on miettinyt, että minkälaista tuolla on. Useat näistä saaristahan on niin, kuin, niin sanottuja merentakaisia alueita. Siis esimerkiksi Englannillahan on paljon tämmöisiä merentakaisia alueita, myös Ranskalla ja Amerikalla ja näin. Ne on hirveän viehättäviä siksi, että ne kertoo myös niin kuin historian tavallaan semmoisista omituisista vaiheista. Et siis on paljon pieniä saaria, missä asuu nyt 0 tai 2 ihmistä jollain tutkimusasemalla, jossa joskus on asunut 100 tai 300 valaan pyydystä ja siellä on ollut isot yhteisöt, muun muassa
Nyt te huomaatte, että tämä ei lopu koskaan. Maailman eteläisin luterilainen kirkko, joka sijaitsee Grytvikenissä, joka on siis Falklandsilta muutama tuhat kilometriä sinne Antarktikselle, South Georgia Islandin pääkaupunki. Ja siellä asuu kaksi ihmistä. Ja norjalaiset on rakentanut siis 100 vuotta sitten Grytvikenin kirkon. Niin tätä ei ehkä nyt kaikki tiedä. Bonuskysymys, oletko ollut turistiopas joskus? En. Ja sitten mä oon miettinyt sitä, että se olisi aika hieno, jos pääsisi tollaiseen. Koska se on aika niinku vaikea ja vähän etäällä, mutta että jos se olisi niinku turistiopas. Onhan siinä tämmöinen niinku Aavanmeren tuolla puolen tyyppinen ajatus myös, että kyllähän siitä saa saarnankin aikaiseksi. Kari Kanala voi jatkaa siitä sitten saarnan. Haluan nyt kysyä, että onko tämä Falklandin saarista, onko se kannanotto? Se ei ole Malviinissa. No, on se kannanottokin, mutta Falklandista täytyy myös sanoa, että siellä on siis erityisen paljon tietenkin kiinnostavia eläimiä, yllättävän vähän ihmisiä, mutta huomattavan paljon Land Rover Defender maastoautoja, että tähänkin voidaan palata. Ja sinne lennetään muuten, sinne lennetään siis erittäin kiinnostavan saaren kautta. Ja tiedätte Saint Helenin, joka on siis siinä Afrikan ja Etelä-Amerikan välissä, joka on tunnettu. Mutta me puhutaan usein Joulusaaresta, me puhutaan usein Pääsiäissaaresta, mutta siinä on saari, jonka nimi on Helatorstai. Ascension Island, jossa on muun muassa maailman pisin lentokenttä myös, koska se on avaruusalusten siis tuommoinen sukkuloiden varalaskeutumispaikka. Mutta jos haluaa Falklandille helpoiten, niin välilasku on Ascension Islandilla. Joo. Nyt mennään kiinni. Tämä on vielä kannattaa, että mun käytöllä mä kysyn vielä toisen bonuskysymyksen. Mihin sä menisit viettämään eläkepäivää näistä saarista? Ei niihin nyt vielä ole. Tosi vaikea sanoa. Mua se Ascension Island on niin kuin kiinnostunut aivan mielettömästi. Se on myös erittäin, tämä ei lopu koskaan, erittäin ainutlaatuinen kilpikonnapopulaatio. Ja myös siinä mielessä se olisi kiinnostavaa. Mutta sitten toisaalta se Grytvikenin pappina toimiminen niille kahdelle ihmiselle siellä Antarktisessa reunassa. Se olisi aika hyvä. Sieltä ei pääse karkuun käydä saarnaa. Se olisi vähän toisenlaista ehkä kuin tänä päivänä. Hei, sitten meillä on viimeinen kysymys, mikä itse asiassa on sellainen, mihin mä oon kerran sut laittanut aikaisemminkin. Sana-assosiaatiotehtävä. Ja meillä on 10 sanaa, ja nyt tässä kohtaa suodatin pois. Vastaa se sana, mikä sulla tulee ensimmäisenä mieleen. Ja me lähdetään liikkeelle sellaisella sanalla kuin silta. Ready. Ihminen. Käyn nyt tänne suodattimet. Seurakuntalaiset. Toi ei ollut ensimmäinen vastaus. Salainen pahe. Kyllä se on ei niin hirveän salainen. Hesburgerin juustohampurilaiset. Kirkko. Ihana. Vanhuus. Tulevaisuus. Autoerotiikka. Menneisyys. Lasikatto. Nainen ja sitten toisaalta ehkä kuitenkin onhan täälläkin vähän niin kuin lasikattoja. Koti. Tärkein. Puhuttiin tuossa äsken paljon eläinpopulaatioista, siihen vähän liittyen hylje. Grytviken. Ja lopuksi vielä Teemu Laajasalo. Itse. Lämmin kiitos piispa Teemu Laajasalo. Oli ilo saada tänne. Kiitos tästä näin. Pysykää te kirkossa, älkää ryhtykö toimittajaksi. Kiitos. Kiitos kaikille. Kiitos. Ja rakkaat ihmiset, hengatkaa vielä sillalla. Me olemme täällä auki. Kysykää, tulkaa ehdottamaan kaikkea ja rakennetaan tätä toivottavasti yhdessä.